Nyt ollaan selvitty Lissabonista Madeiralle. Ja tänne laskeutuminen toi pientä jännitystä, sillä tää on yksi Euroopan vaarallisimmista kentistä, sillä nämä tuulet on hyvin vaihtelevat. Lentäjiltä tarvitaan lisää koulutusta, että saa tänne laskeutua. Ja 1977 täällä tapahtui lentoonnettomuus, missä kuoli jotain 130 ihmistä, kun kiitorata loppui kesken. Mutta sen jälkeen sitä kiitorataa on pidennetty jotain melkein kilometrillä, eli nyt se piti olla ihan safe, mutta silti on nähnyt videoita, kun ne tuulet tulee, niin lentokone alkaa vähän vispaa laidasta laitaan. Mutta meillä ei käynyt niin, että ei tainnut olla tuulia, koska laskeutui ihan smoothisti. Ja täällä Madeiralla ollaan sellaisessa paikassa kuin Santa Cruz, eli Pyhä Risti. Ja Santa Cruz on kyllä aika yleinen nimi, sillä musta Tenerifalla on Santa Cruz ja Jenkeissä on ainakin Santa Cruz, mutta ei kai nimi tätä paikkaa pahenna. Että tää on sellainen pikkuinen kylä, 40 000 ihmistä täällä näkyisi olevan, mutta tää näyttää kyllä paljon pienemmältä. Täällä on jotain ehkä 5 ravintolaa ja aika vähän aktiviteettia silleen tällä alueella, että pitää mennä vähän pidemmälle, jos haluaa jotain tehdä, niin siksi tänään mennäänkin tonne Madeiran pääkaupunkiin, joka on Funchal, koska tää on kai vähän niinku itsehallintoalue Portugalissa, mitä on ymmärtänyt. Tää fakta voi olla tietenkin ihan väärä, mutta kerro silti. Mutta nyt lähdetään kohti kyytiä ja kohti Funchalia, ja siellä on ainakin palatsi ja Cristiano Ronaldo on syntynyt täällä. Eli sinne päin. Nyt ollaan täällä Funchalissa ja seuraavaksi olisi tarkoitus mennä cable carilla tonne vuoren huipulle, missä on joku puutarhapalatsi. Jono on vaan aikamoinen, mutta ehkä tässä selvitään. Täällä ollaan Monte Palacet Tropical Gardenissa. Tän historia menee 1700-luvulle, kun täällä oli kirkko ja
joku herra osti siellä maan ja rakennutti tänne ensimmäisen kartanon. Ja 1800-luvun lopulla tänne rakennettiin hotelli. Ja sen jälkeen jotain 1940-luvulla se hylättiin. Ja sitten vuonna 1987 miljardööri Jose Berrado osti tämän kartanon ja tontit itselleen. Hän oli kova matkailija ja tykkäsi Aasiasta, niin täällä on tämmönen aasialainen puisto rakennettu. Ja sitten täällä on afrikkalaisia tämmöisiä patsaita löytyy ja muitakin keräilyjä. Ja kaikkea ympäri Australiasta oli puita ja muualta. Ja teki tänne tän puutarhan ja sitten avasi se yleisölle kai 91. Ja tossa on kai se kartano, luulisin ainakin, mutta veikkaan, että hän ei enää täällä asu, kun kerran täällä on niin paljon turisteja. Mut sitten varmaan jossain vaiheessa, kun tää on pyöritty, tää on tosi iso, niin sitten olisi tarkoitus mennä takas tonne alaspäin. Ja mä en tiedä, pitäisikö sitä ainakin syömään jotain ruokaa, mutta pitäisikö sitä käydä Cristiano Ronaldo museossa? Laitetaan se harkintaa. Vaikka mies on vielä elossa, niin tuntuu, että outoa, että sitä varten on tehty museo. Mut katsotaan. Siellä takana on Cristiano Ronaldo museo, Cristiano Ronaldo lounge bar ja Cristiano Ronaldo hotelli. Millainenkaan hotelli on, kiinnostaisi vähän tietää sisustusta. Mä voisin nyt kävellä herra Ronaldon luokse ja kysyä häneltä, millaiset hotellit siellä on. No niin, siinähän on. Eli kysytään nyt, millainen hotellihuone on? Ei vastausta. Ehkä me poistumme ja menemme kohti museota. Se oli kyllä hämmentävin museokokemus vähän aikaa. Jos miettii patsastakin ja sen näkyvää etumusta, niin alkaa vähän miettiä, että onkohan Cristiano Ronaldolla ihan kaikki muumit Muumilaaksossa. Mutta ainakin se on hyvä pelaa jalkapalloa, jos ei muuta. Mutta nyt tässä pitäisi lähteä takas Santa Cruzia päin. Tää Funchalin reissu on nyt paketissa. Täällä ollaan Madeiran lentokentällä, joka nyt huomasi, että lisää Cristiano Ronaldoa, sillä tääkin on joku Cristiano Ronaldo International Airport, eli lentokenttäkin nimetty näköjään hänen nimensä. Mutta tänne päästiin, oli vähän ongelmaa, koska tää on niin pieni kylä, niin olisi pitänyt taksi varata jo edellisenä iltana etukäteen, mutta onneksi se saatiin, niin kerittiin tänne, että nyt olisi parikymmentä minuuttia laukut ja sitten menoksi seuraavaan kohteeseen.
Tervetuloa Portoon ja tsekkaamaan tämän Porton majoitusta. Muuta majoitusta mä en oo videolle ottanut, koska niissä ne oli eka oli Airbnb-kämppä siellä Nizassa ja siellä Lissabonissa oli sininen hotelli, se oli ihan siisti, mutta se ei kuvaamatta nyt välistä. Ja Madeiralla oli semmonen rantahotelli, mutta nyt tosiaan täällä Portossa, tämmöisessä vähän futuristisessa hotellissa, että täällä on kai robotti, jolla pystyy tilaa jotain pientä evästä tänne huoneeseen, että se tulee kerroksiin. Ja sitten täällä on, missäs mun puhelin onkaan. Nyt ollaan täällä aulassa, mut löytyy vessaa sivusta ja suihkua. Ja sitten itse vähän pieni sänky ja maisemat ei tässä hotellissa ole mukaan, mutta mitkään parhaat, mutta täällä on tällainen appi, jolla voi noita värejä muuttaa. Eli nyt laitettiin punaista. Annetaan se olla sillä sinisellä. Ja tällä appilla kai pystyy myös ovet avaamaan, kontrolloimaan telkkaria. Ja en tiedä pystyykö muuta, en ole vielä kerinyt niin paljon tutkia kun vasta tänne saavuttiin, mutta täällä nyt lähdetään 5 päivää, vietetään Portossa ja katsotaan mitä täältä löydetään ja mennäänkö jonnekin muualle retkelle, mutta nyt lennon jälkeen lepoa. Ai niin, mä huomasin vielä, että täällä nämä kaikki napitkin on tällaiset kosketusnapit, osaa edes puhua. Ja suihkussakin näköjään näkyy tää valo, minkä valitsee. Ja täällä on vielä napit, kun painaa. Painetaanpa. Oho! Hyvä, ette kastunut. Mutta palataan nyt siihen meidän jäätiin, eli lepoon. Nyt on levätty ja tervetuloa Portoon. Täällä, mikä on kaupunki, siltojen kaupunki ja portviinin tyyssiä. Ja pieniä faktoja taas, että ensimmäinen asutus täällä on ollut jo pronssiajalla. Ja sitten niitä silloista, mistä mä jo mainitsin, tuolla takanakin näkyy joku silta, niin yhden sillan on suunnitellut tuo Gustave Eiffel, eli Eiffel-tornin suunnittelija. En tiedä mikä silta se näistä on, kun täällä on ympäri jokea siltoja, mutta joku kuitenkin. Ja nyt olisi tarkoitus on googlailtu vähän, että missä on Porton paras pastel de nata, eli joku mikä kermaleivos se onkaan, jotka on ihan järkyttävän hyviä. Että nyt olisi tarkoitus lähteä ehtiä sellainen paras kahvila, mistä löytyy originaali vanha pastel de nata ja mennä sitä syömään. Ja sitten varmaan pyöritteellä, täällä on paljon katedraaleja ja vanhaa kaupunkia, joka on vähän samoja viboja kuin Lissabonissa, mutta en vielä tiedä kumpi vetää voiton. Katsotaan sitten kun ollaan täällä pari päivää pyöritty, että kumpi voittaa. Mutta nyt matka jatkuu. Tervetuloa kulttuurikierrokselle! Nyt me menemme takana olevaan rakennukseen eli Palazzo da Bolzaan. Sinne me menemme hoitamaan maallista hyvinvointia eli kapitalismin kehtoon, joka on niin sanottu vähän niin kuin pörssitalo, entinen pörssitalo, kauppakamari, jossa ratkottiin kaikkia näitä
kauppakiistoja ja sovittiin hintoja, kuka saa viedä portviiniä minne ja tällaisia. Et se rakennus aloitettiin rakentaa 1842 ja se valmistui, jos muista oikein, niin 1891 ja sitten sinne on rakennettu sen jälkeen vielä lisää osia. Mutta nyt tulkaa tänne päin, lähdetään sisälle. Nyt ollaan kauppakamarista siitä tultu. Se mikä äsken näitte sen kuvamateriaalin, niin se on kuvattu kännykällä, koska siellä ei saanut videokuvausta tehdä, mutta kännykällä pientä salakuvausta harrasti, että sain teillekin vähän materiaalia. Nyt seuraavaksi olisi tarkoitus tulla tähän viereen, koska äsken oltiin maanisessa ja kapitalistisessa meiningessä, ei maanisessa vaan maallisessa, ja nyt siirrytään hengelliseen meininkiin, eli São Franciscon kirkkoon, eli tänne tekemään vähän anekauppaa, niin saadaan kaikki synnit anteeksi. Tästä sen verran tietoa näin nopeasti, että tää on Unescon perintökohde ja täällä on kai sisällä jotain yli 400 kiloa eestä lehtikultaa käytetty. Mutta mennään nyt sisälle ja katsotaan, että saako täällä kuvata vai pitääkö tehdä taas salakuvausta tai jotain muuta. Mut kohta nähdään taas. Siinä oli vähän museoa ja katakombeja. Itse kultakirkkoa ei saanut kuvata, siellä oli tiukka kuvauskielto. Mutta te voitte kuvitella. Kirkko ja kulta. Miltä se näyttää? Chaps. Tai sitten voitte katsoa tänne mun taakse. Sellainen se oli. Itse asiassa sitä kultaa olikin siellä tekstin mukaan 400-600 kiloa. Täällä mennään Porton tällä tunnetulla rantakadulla, jossa on noita erivärisiä rakennuksia tai taloja. Mutta kyllä eri sivustot huijas. Siellä on kyllä Photoshopia pyöritetty, kun nämä värit oli paljon kirkkaimpia, mitä nämä todellisuudessa on. Mutta jatketaan matkaa ja kävellään tää katu loppuun. Oi, onpas täällä ihanaa, kun ei oo enää yli 30 lämmintä, vaan tällä hetkellä vaan huimat 27, niin tällä pystyy jopa olemaan toisin kuin mikä Nizzassa on 34. Ja tuolla jossain takana näkyy, en tiedä näkyykö kameralle, mutta siellä on joku vanha luostari, joka nykyisin on ihan vaan turistikäytössä. Et nunnat tai munkit on paineet. Mutta kirkkoja täällä kyllä löytyy ja katedraaleja ihan joka kulmassa. Kävelet niinku 200 metriä, niin melkein löytyy yksi. Nyt te lähdetään ja hypätään. Ja viimeistä kokonaista päivää Portossa, että huomenna illemmalla lähtee lento seuraavaa paikkaa. Nyt olisi tarkoitus tänään, kun ollaan kulttuuripaikassa eilenkäyty, niin tehdä joku päivätrippi. Siellä vaihtoehtona olisi Aveiro tai Matosinhos. Ja en tiedä kun mä valitsen, niin annetaan Cristianon valita. Eli tämä on Aveiro ja tää on Matosinhos vai mikä paikka onkaan. Eli nyt katsotaan mitä tapahtuu. Oho.
Se on Aveiro, eli seuraavaksi kohti juna-asemaa ja kohti 1,5 tunnin junamatkaa. Nyt ollaan Aveirossa, jota kutsutaan Portugalin Venetsiaksi. Syy on se, minkä näette varmaan takana, että täällä on näitä kanaaleja ja gondolit menee tässä välissä. Ja tää paikka on tunnettu myös suolastaan, koska täällä on sellaisia laguneja, joissa kuivatetaan merivettä ja siitä kerätään suolaa. Tässä tällä hetkellä ollaan keskustassa. Nyt olisi tarkoitus ottaa vielä taksi ja mennä rannalle, jossa on noita vanhoja kalastajamökkejä. Eli nyt matkataan sinne päin. Harmi, että tää on vaan päiväreissu, koska täällä on aika paljon nähtävää ja vaikuttaa tosi kivalta paikalta. Kauppakeskuskin on yksi hienoimpia, missä on käynyt, mutta meillä ei ole kuin muutama tunti aikaa, niin pitää tää päivä tehdä vähän vauhdilla. Tää olikin erillinen paikka, eli tämän nimi on Costa Nova, että on tämmönen kalastajakylä, jonka tyypillinen aikoina on ollut väritystalossa tällainen raidallinen. Ja se nyt näkyy täällä hotelleissa, jäätelökioskeissa ja muualla. Ja tuolla toisella puolella takana pitäisi olla ihan lähellä pitkät niin kuin hiekkadyynit, niin sinne olisi tässä tarkoitus seuraavaksi mennä. Ja sitten pitääkin jo lähteä kohti takas Portoa ja hotellia ja huomenna lentoa. Pientä stressiä meinas tulla sieltä takas tullessa, kun siellä mikä olkaan se, jos on niitä raidallisia taloja, niin siellä oli ihan järkyttävä ruuhka. Uberin tulossa kesti jotain varmaan 30-40 minuuttia. Sitten näytti siltä, että myöhästytään. Eka myöhästyttiin yhdestä junasta. Sitten oli lähellä, että kerettiin seuraavaa. Sitten siinä huomasi taas, kuinka riippuvainen on kännykästä. Siellä kännykän akku loppui matkalla, ei pystynyt seuraamaan, että minne menee, kun jossain vaiheessa tuli vielä muistineeton vaihto, mutta onneksi se vaihdon osasi tehdä, vaikka ei kännykkää ollut. Selvisi ihan perinteisin keinoja. Nyt ollaan onneksi takas Portossa ja nyt syömään viimeistä ateriaa täällä. Hyvää huomenta Barcelonasta. Täältä helteisestä, jossa on yhtä kuumaa kuin Nitsassa, eli yli 30 täällä hikoo. Mutta tänne Barcelonaan tulo ei ollut ihan ongelmitta, sillä mut ryöstettiin. Ei Barcelonassa, vaikka Barcelona on tunnettu paikka, vaan Porton metroasemalla. Just oltiin lähdössä junaan kohti Barcelonaa, ostin metrolipun ja siinä välissä kun käveli metro, niin mun kukkaro oltiin pöllitty. Ja en pitänyt sitä takataskussa niin kuin moni voisi veikata, vaan se oli ihan etutaskussa ja silti onnistuttiin pöllimään. Mutta onneksi mä ajattelin vähän pidemmälle ja mulla oli toinen luottokortti tuolla matkalaukussa, niin on se tää rahaa täällä mitä käyttää, kun eilen piti kuolettaa kaikki kortit ja Apple Payt ottaa pois käytöstä, kun ne oli linkattu tähän puhelimeen. Mutta nyt tosiaan täällä Barcelonassa. Täällä ollaan vaan 1 päivä ja sitten huomenna takas Suomeen. Ja tääkin oli vähän semmonen kommermerkkien kautta tää Barcelona tuli, koska alun perin olisi pitänyt jo eilen lähteä Suomeen Portosta Finnairin lennolla Helsinkiin. Mutta Finnair päätti lopettaa yhtäkkiä lennot
Porto-Helsinki väliltä. Ilmoitti, että lento on peruttu ja korvaavia lentoja ei voida tarjota. Niin sen takia piti vähän soveltaa ja ottaa lento Portosta Barcelonaan ja sitten Barcelonasta Norweginilla Suomeen. Että tähän tuli nyt pari lisäpäivää ja vähän lisäkuluja, mutta näkeepähän ainakin pikaisesti tämän Barcelona. Ei tässä yhdessä päivässä hirveänä kerkiin nähdä, mutta yritetään tämmönen pikaote tehdä tästä. Täällä takana onkin Barcelona kuuluisin nähtävyys, eli Sagrada Familia, joka on ton Antoni Gaudin suunnittelema, joka on tehnyt tänne ympäri kaupunki. Mä katsoin, joku puisto on se, joku monumentti, joku patsas, kaikkea on hänen suunnitelmaa. On varmaan paikallinen tunnettu suunnittelija ollut. Tää kirkko aloitettiin rakentaa 1882, jos muistan oikein, ja se on vieläkin kesken. Ei ole vieläkään saatu tässä parissasadassa vuodessa valmiiksi. Ja sellaista faktaa, että se Antoni Gaudi käytti 40 vuotta tämän suunnitteluun. Se koko ajan suunnitelmat muuttuu aina monimutkaisemmaksi ja monimutkaisemmaksi. Ja hänen viimeistä vuodistaan, että hän muutti tänne kirkkoon 16 vuodeksi erakkona elämään viimeisinä elinvuosina. Mutta nyt käydään vähän pyörähtää tuossa kirkolla ja sitten katsotaan mitä muuta vielä tänään keritään täällä Barcelonassa tehdä. Eli lähdetään jatkaa matkaa. Tuolla takana näkyy Antoni Gaudin Güellin puisto. Jossain se siellä on, mutta jää meillä näkemättä, koska loppuun myyty. En ole aiemmin kyllä tullut vastaan, että puisto myydään loppuun. Se oli ihan ymmärrettävää, että se kirkko on myyty loppuun, että olisi pitänyt varata etukäteen, mutta en mä ajatellut, että tämä puisto myydään loppuun. Mutta kerran näyttää, kun täällä on hullu turisti, aika pussit on niin täynnä, että ollaan sumpussa ihan kuin jossain näissä intialaisissa junissa, että turisteja täällä kyllä riittää. Eli nyt vähän suunnitelman muutos ja kulttuurikohteet jää välistä ja varmaan hotellille, katolle, puulille tää iltapäivä helleviettä ja sitten illalla varmaan kauppakaduille ja viime hetken ostokset ja tuliaiset ja katsotaan saadaanko sieltä vielä jotain materiaalia, onko mitään nähtävää vai onko tää nyt tässä, mutta katsotaan nyt. Barcelona kiittää ja kuittaa. Ja takana taas Antoni Gaudin rakentama talo, joka on rakennettu aikoinaan rikkaille perheille. Nyt se on tommonen IG-kuva-spottipaikka. Mut kerittiin siis tänään vielä muutakin tehdä. Nyt te vähän soppailee. Nyt on leikit leikitty ja lähdettävä on. Eli reissu on nyt paketissa. Missä maissa käytiin oli Ranska, Portugali ja Espanja. Ja kohteina oli Nizza, Cannes, Lissabon, Madeirassa Santa Cruz ja sitten Funchal. Ja sitten oli Porto ja Portosta vielä Aveira ja sitten se kalastajakylä, jonka nimeä en nyt muista, ja näin lopussa vielä Barcelona. Mutta mitkä fiilikset on näistä paikoista, niin
Nizza oli vähän semmonen kädenlämmin paikka, että ei herättynyt hirveänä tunteita. Lissabon taas oli niin kaunis kaupunki ja se 2 päivää ei kyllä riittänyt siellä, että sinne on kyllä pakko joskus vielä tulla takas. Madeirassa taas Santa Cruz on kiva pieni kylä. Funchal oli ihan jees, mutta silti ei herättänyt niin suuria tunteita. Porto on vähän niin kuin Lissabon, että tykkäsin, mutta silti Lissabon vei selkeästi voiton. Ja sitten siellä Aveiron lähellä, mikä on se kalastajakylä, niin se oli tosi hieno paikka. Niin se on myös semmonen, minne voisi ehkä mennä joskus uudestaan, jos haluaa rantalomalle. Ja viimeisenä Barcelona. Kanssa todella hieno kaupunki. Tää 1 kokonainen päivä ei riittänyt yhtään, kun tää on niin iso kaupunki. Eli tännekin on kyllä pakko jossain vaiheessa tulla vielä takas. Mut loppujen lopuksi oli kyllä ihan todella hieno reissu. Suosikiksi nousi ehkä Lissabon. Ja tää reissu on nyt tässä, mutta syksyllä tai talvella on tulossa seuraavaa kohdetta, eli Prestige Travel matkustaa taas. Eli nähdään varmaan silloin, ainakin viimeistään. Se on moi moi!